13. päivänä 1940 oli Suomen liput laskettu puolitankoon. Ihmiset olivat vakavia ja jotkut itkivät avoimesti kaduilla. Tieto rauhasta ja sen raskaista ehdoista oli saapunut. 105 ankaraa taistelun päivää oli takana. Sota oli vaatinut valtavia voimanponnistuksia ja raskaat uhrit. Moskovassa oli Suomelle saneltu tiukat rauhan ehdot, jotka peittivät helpotuksen tunteen taistelujen päättymisestä. Kun armeijamme pysyi loppuun asti lyömättömänä, niin on suurelle osalle kansaamme käsittämätöntä, minkä tähden ei sittenkin jatkettu taistelua. Mutta niillä... Edes lokakuuta kutsun neuvotteluihin Moskovaan. Sinne lähetettiin Tarton rauhan neuvottelija Juho Kusti Paasikivi avustajia. Toisin sanoen hienosti näissä niin sanotuissa joukoissa, jotka oli ennakolta. Väestöä ryhdyttiin evakuoimaan rajan läheisyydestä Sisä-Suomeen ja kaupungeista maaseudulle. Koulut keskeytyi 39. Presidentti Kyösti Kallio luovutti Arka Mannerheimille 1000 miestä. Jokaiselle riitti kivääri, mutta konetuliaseita oli vain kolmannes tarpeesta. Tykkejä, lentokoneita sekä ilmatorjunta- ja panssarintorjuntakalustoa oli aivan liian vähän. Panssarivaunuja oli vain muutama ja tykistön ammuksista oli huutava puute. Varustilanne oli heikko. Siviilivarusteet sotilaan yllä saivat pilkkanimen Malli Kajander pääministerin mukaan.